että älä puhu uskosta, vaan puhu Jeesuksesta, niin kyllä se uskokin sieltä tulee. Se oli se pohja tälle opetukselle, että usko tulee, kun me keskitytään Raamatun päähenkilöön Jeesukseen. Ja kyllä mä tuota tyttöäni katselen usein, niin mä ajattelin, että en mä ihmettele, että Raamatussa on niin usein vertaus lapsiin ja niin heidän suhtautumiseensa Jumalan sanaan, niin kuin ajatuksena, niin kuin he suhtautuu elämään ja esimerkiksi minuun Lyydia, ainakin vielä, se on jotain niin käsittämätöntä. Vaikka se, että hän tulee mun syliin, niin haluaa tulla. Niin mä oon ajatellut, että ajatelkaa, jos me kuinka paljon Jumala rakastaa sitä hetkeä, kun hänen lapsensa tulee hänen luoksensa. Ja kuinka helposti me mennään häntä karkuun. Että kuinka ihanaa on, jos Lyydia sanoo, että isi ota syliin tai hän tulee mun syliin. Niin kuinka paljon enemmän se Jumala rakastaa sitä, että ohoja. No niin, jatketaan tästä hebrealaiskirjeen 11. luvun jakeesta 1. Eli usko on sen näkemistä, mitä ei voida nähdä. Sinne näyttö yksi, mutta kuitenkin, että sen näkemistä, mitä ei voida nähdä. Eli sen tulevaisuuden tulemista nykyisyydeksi. Eli näkymättömän tulemista näkyväksi. Se on valtava asia, kun te oikein pysähdytte miettimään sitä. Että kaikki se, mitä Raamatussa on, niin se on totta nyt, minulle. Se on ihan huikea. Niin kun... Ja lupaukset on niin valtavia Raamatussa, jotka meille on annettu. Että jos me uskallettaisiin omistaa ne ja ojentautua, niin voi... Mä ajattelen niin, että tämä muuttuisi aika nopeasti tämä maailma. Ja tämä muuttuisi tämä kaikki mahdollisuudet ihan erilaisiksi, kun me kokonaan jätettäisiin itsemme ulkopuolelle. Kysymys ei ole siis jostain semmoisesta, te tiedätte, kun hypätään bensihyppyä semmoisen köyden kanssa, ja ne on aika korkeita parhaimmillaan, kai 70, jopa 100 metriä korkeita. Ja sä hyppäät sieltä tyhjän päälle, sulla on köysi jaloissa kiinni, ja sun on luotettava siihen, että se köysi pitää. On nyt joskus tapahtunut, että se on esimerkiksi mennyt liian pitkälle. Et se on kyllä pitänyt, mutta se on joustanut liian pitkälle ja on sattunut sitten onnettomuuksiin. Mutta noin periaatteessa idea on se, että se köysi ottaa vastaan ja sitten sä pomppaat ylös. Niin meidän usko ei perustu mihinkään sellaisiin luulotauteihin, vaan meidän uskomme perustuu siihen, että kun me otetaan se aktiivinen askel, mistä me puhuttiin, niin meidän takuumiehenä kaikkeen siihen, kun me lähdetään liikkeelle, niin on Jumala ja hänen luotettavuutensa. Ja sen takia se on niin ihan hurjaa. Tuossa käytetään semmoista elektros-sanaa, joka tarkoittaa paljastamista, toteennäyttämistä, mistä mä sanoinkin jonkin verran. Ja se on todellakin sen näkemistä, mitä ei näy. Eli oikeudessahan me joudutaan osoittamaan todeksi joku semmoinen, mitä me ei enää silloin nähdä. Ja siinä tarvitaan todistajia. Ja tätä sanaa on käytetty siihen aikaan, niin ihminen voitiin kivittää, jos kaksi todistajaa oli, mutta niiden oli heitettävä se ensimmäinen kivi. Eli todistajan tehtävä on ollut erittäin, sanoisinko semmoinen vakava, ja se on niin kuin tänä päivänäkin vakava, ja sen takia me laitetaan ainakin Suomessa vielä käsi Raamatulle, että me puhutaan totta, koska ihminen voi joutua kärsimään vaikka vankilassa siitä syyttömästi muuten ties kuinka kauan tai jotain muuta. Mutta siihen aikaan on ollut kivittäminenkin yhtenä rangaistuksena. Eli se usko tulee todeksi tällä tavalla todistetuksi sen liikkeelle lähtemisen kautta, koska Jumala on sen takuumiehenä. Ja se hyppy on sitä todistusta siitä uskosta, kun sä otat sen askeleen siihen tuntemattomaan, mitä me ei nähdä. Jumala sen sitten näyttää todeksi. Ja kun Jumala on luotettava, niin me voidaan uskoa siihen. Ja sitten siinä oli se toinen jae, mitä me luettiin jo, niin usko on myös sen todistus, mitä isät ovat eläneet. Siis se ei perustu ihmisten ominaisuuksiin, vaan uskoon. Monta kertaa me ajatellaan, että jollain on jotain ominaisuuksia tai lahjoja enemmän kuin mulla.
Mutta silloin, jos me luotetaan junan ominaisuuksiin ja mahdollisuuksiin, niin me ollaan tasavertaisia, vaikka me tehtävät olisivat erilaisia. Ja se on uskomista. Se on Herran puheisiin ja lupauksiin uskomista. Ei siihen, miten me nähdään tai ajatellaan. Se on sen hyväksymistä, että Jumala on Jumala ja me ollaan ihmisiä. Ja se on siihen luottamista, että Jumala on hyvä suunnitelma sinua varten ja minua varten ja meitä varten. Uskolla siis Jumalan sana tulee todellisuudeksi. Uskolla tulee Jumalan sanasta totta. Se on semmoinen vähän kulunut termi jotenkin, kun ajatellaan, että uskolla. Mutta se on usko on sitä todellisuutta, mistä me puhuttiin. Se on niin totta kuin voi joku olla. Ei mikään ole todellisempaa. Koska Jumala on sen sanonut, sen on pakko toteutua. Ajatellaan. Sen on Jumala sanonut, niin se on todellisesti totta. Ja se on henkilökohtaista omaisuutta, jota meidän täytyy tavallaan taistella omaksi. Armon kautta, että me harjoitellaan ja opetellaan. Niitä esimerkkejä on tuossa hebrealaiskirjassa näitä sankareita, mistä oli viittasin, että me ollaan kaikki niitä sankareita, kun me otetaan Jumalan sana tosissaan. Se on Jumalan tosissaan ottamista. Ja tässä on esimerkki Aabelista ja Kainista. Ja minkä takia Jumala katsoi uhrilahjan puoleen niin, ettei se hyväksymystä ja sitten Aabelin niin, että hän hyväksyi sen. Molemmat toi lauman, tai Aabel toi lauman esikoisen niiden rasvoista ja sitten Kain toi niitä, kun hän oli maanviljelijä, niin toi niitä uutisjyviä. Tämä on todella yksinkertainen tavalla tämä, me nähdään hebrealaiskirjasta, ei nähdä tästä niin Mooseksen kirjasta sitä niinkään, mutta nähdään hebrealaisesta kirjasta, että Aabel toimi Jumalan suunnitelman tahdon mukaisesti. Sen takia se hyväksyttiin. Ja kyllähän mekin monta kertaa siis niin kuin ajatellaan, että me tehdään oikein asioita. Ja tehdään tavallaan omasta sydämestämmekin hyviä asioita. Mutta jos Jumala on antanut jonkun muun ohjeen, niin meidän tulisi ottaa se tosissaan ja panna oma järkemme ja ajattelumme sivuun. Siis Kain oli hyvästä sydämestään toi niitä jyviä sinne ja sitä viljaa. Mutta siitä huolimatta ei Jumala katsonut sen puoleen, koska ei Jumala ollut antanut sellaista ohjetta. Jumala oli antanut ohjeen tuoda rasvoja ja lammas, uhrata. Ja tämä on vakava asia, tämä on tärkeä asia ymmärtää. Että meidän täytyy, siitä huolimatta, että sä ajattelisit antavasi parasta Jumalalle, niin meidän täytyy toimia vaan uskossa hänen ohjeensa mukaisesti. Eli Jumalan pelko on sitä, että me suhtaudutaan sanaan vakavasti ja se on Jumalan kunnioittamista. Ja silloin kun hän siunaa sen sanan, niin tapahtuu niitä asioita, jotka sitten saa, mekin tullaan siunatuksi. Matteus 23.35 sanoo, että teidän päälle tulisi kaikki se vanhurskas veri, joka maan päälle on vuodettu, vanhurskaan Aabelin verestä Sakarian Varakian pojan vereen asti, jonka te tapoitte temppelin ja alttarin välillä. Ajatelkaa tätä tilannetta. Aabel, Kain tappoi Aabelin. Eli Aabel toimi siis Jumalan sanan mukaisesti ja kuoli. Eikö se ole ihan ollut? Se on järjen perusteella hulluutta, mutta mitä Raamattu kertoo, että tapahtuu? Se veri puhuu vieläkin. Se on todistus vieläkin, niin kuin Kristuksen veri. Se on vuodatettu, se puhuu edelleen. Se jää voimaan, se elää, se on veritodistus. Marttyyrio on se sana, mitä siinä käytetään. Se on uhraus. Eli vanhurskas Aabeli puhuu vieläkin, joka on kyllä ihmeellistä. Mutta se ei ole ihmeellistä, kun ajatellaan, että Jumalan sana on elävä. Ja hän sanoi, mitä olet tehnyt, kuule, veljesi veri huutaa minulle maasta.
Hebrealaiskirja 12.24. Ja uuden liiton välimiehen Jeesuksen tykö ja vihmonta veren tykö, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Eli se, että hän uhrasi Jumalan tahdon mukaan. Jeesus Kristus uhrasi kertakaikkisen uhrin sinun ja minun puolestani. Ja se huutaa tänäänkin pelastusta meille kaikille. Se on meidän turvamme ja usko omistaa sen ja on totta tänäänkin. Tänään on pelastuksen päivä. Tänään, nyt tässä hetkessä on se ilo ja riemun päivä. Ja tämä on totta kaikki. Siinä käytetään semmoista sanaa kuin pros ergo mai. Se on lähestyminen. Se on sama sana, kun käytetään Jumalan palveluksesta. Että me tullaan Jumalan, kun lähestytään Jumalaa. Se on uhraamistakin tarkoittava sana. Hebrealaiskirja 11.6 sanoo, mutta ilman uskoa on mahdotonta olla otollinen. Sillä sen, joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Se on todellakin sama asia, sama sana tässä, ajatelkaa. Kun me lähestytään Jumalaa, se on se meidän osuutemme. Hän tulee meidän luoksemme, niin kuin Jumalan palveluksessa, hän palvelee meitä. Silloin me niin kuin uhrataan itsemme. Totta kai me ollaan myös elävä uhri hänelle, niin kuin Raamattu sanoo. Antakaa itsenne eläväksi uhriksi, että hän voi käyttää meitä. Eli sun rohkeutes palkitaan. Rohkeus tulla tänne. Rohkeus lähestyä Jumalaa. Ja suuri palkkio, Hebrealaiskirja 10.35 sanoo, suuri palkkio odottaa uskovia. Se varsinkin, mitä hän on luvannut meille ensimmäisessä Johanneksen kirjassa, ihan kaikkinen elämä. Se on ystävät, se mitä hän on luvannut meille. Pidetään siitä kiinni, niin me saadaan nostaa päämme, vaikka kuinka menisi myttyy asiat. Ja meidän täytyy rohkaista sitä vierustoverikia, että hei, että joskus tuntuu siltä, että kyllästyttää, ja onko tässä mitään järkeä. Niin rohkaistaan, meillä on ihan kaikkinen elämä. Tämä on lyhyt aika, kun täällä ollaan. Hebrealaiskirja 11.26 sanoi, että se kertoo Mooseksenkin tarttuneen mieluummin Jumalan sanaan kuin Egyptin kaikkiin rikkauksiin ja valtaan. Silloin sulla on mahdollisuus elää se rikas Faaraon tyttären pojan elämä. Se sai kaiken koulutuksen. Silloin siis ajatellaan, että Egypti oli valtava valtio. Silloin siellä oli kaikki rikkaudet ja kaikki mahdolliset hienoudet, mitä me ei voida edes kuvitella tänä päivänä. Niin hän mieluummin tarttuu Jumalan sanaan ja lupaukseen ja niihin rikkauksiin. Ei tämä poikkea meistä millään tavalla. Jos me uskotaan, niin se sisältää itsessään sen kaiken palkkion. Ja sä saat omistaa Jeesuksessa ennen tuntemissaan sen ymmärryksen, että usko synnyttää sinussa elämää. Jumala saa sen aikaiseksi. Miten? Lupauksensa mukaan. Se on uskomista. Se on sitä uskovan elämää. Se on ihmeellistä. Nyt mä vähän vaihdan tähän, menen vähän syvemmälle vielä. Me ei päästy edes puoleen väliin siinä, mitä mä oon valmistanut. Mä en tiedä, kuinka paljon me saadaan tänään käyty läpi, mutta sitten kun mä näen, että rupeatte nukkuun, mä lopetan ja jatketaan huomenna ja sitten ehkä joskus tässä. Meillä oli valtava jouluruoka ja syötiin niin kuin itsemme ihan nähtyksi äsken. Niin tämä tarvii nyt keskittymistä. Mä en tiedä, pitäisikö laulaa tähän väliin yksi laulu, jos te piristytte. Valitkaa joku laulu, niin laulutaan yksi laulu tähän väliin, niin sitten mennään tähän uuteen aiheeseen. Tai jatketaan. 130. 130. 130. Joo.